Moi vaan kaikille. Mä oon Ville. Ja mä toivotan kaikille naisille oikein hyvää naistenpäivää. Ja miksi ei miehillekään. Joo. Kuhmusta palauduttu. Nyt on saatu Kuhmosta energiaa imeetti. Nyt jaksaa olla sotkumussakin taas vähän aikaa. Joo. Ja ilta lenkille heti tässä. Aurinko maailleen on painunut ja pakkanen kiristyy. Siellä taas kova pakkanen tulisi. Mutta semmonen asia. Sokerisen elämä jatkuu. Hyvä fiilis. Hoikentunut olo. Ja se hoikentunut olo sai nyt puntarilla käynnissä, niin ihan puhutaan useista kiloista. Tietysti se lähtöpaino on vähän kysymysmerkki, mutta 5 kiloa, jos ei vähän enempikin ole lähtenyt. Miettikää sitä. Eikä syökö sitä sokeria. Mutta semmosia. Katsotaan mitä näyttää vähän tässä. Tältähän täällä näyttää. Ei siinä mitään. Tosiaan hyvää naistenpäivää naisille. Tai jatkaa lenkkeilyä ja lähtee varmaan saunan lämmityksessä. Semmosta. Hyvää viikkoa ja voimia viikkoon ja jos on lomaa, niin hyvää lomaa ja niin edelleen. Nähdään seuraavalla videolla. Hei vaan!